Hei, pikkumies, saat sä kukkulan kuninkaana niinkö? Pikkumies meni sinne tyynempään. Eikä sinä puret heti. Laittako sille tämmösen kaulapannaan, että sitä kutkuttaa? Siskoa kutkuttaa. Juu. Laitetaan sit niinku ilman. Maistuu hyvä. No niin. Puret tota Veikkaa, kun se puree mua. Pure sinä siitä. Tota pure. Kimppuun. Se pure käteen. Siinä ei pure. Siinä ei pure ketään sinä ilti Veikko. Tänne päin. Tänne päin. Joo. Tänne päin. Huijasin, ei mulla mitään ruokaa. Ei oo mitään ruokaa. Ei oo. Hyvin toimii. Hyvin toimii. Ruoka. Hyvin toimii. Kaikki tuli. Katsomaan. Kaikki katsomaan. Missä sitä ruokaa? Ei oo missään. Se oli hyvä huijasi. Huijasin mä vähän. Pikkasen saa vedäkkäät. Juhu. Kuvaappa tota meidän Pirriästä. Sehän syö penkin heti huivin. Ja sinä puret mun kyynärpää. Peukalosta kyynärpää. Sehän epeli. No muuten sattuu, tiedätkö? Se sattuu kuule. Kato, mitä Aimo tekee. Aimo ottaa lehmän haltuun. Lehmä syödään, niin. Hyvä Ami. Oliko se Ami vähän iso lehmä? No, on se vähän isompi. Se on isompi haukkaan pala. Arlaa vähän ärsyttää toi. On se vähän niin kuin. Nyt pikkujätkä lähti nyt kattoo Tyyni. Suurta maailmaa. Tyyni on siellä portin toisella. Tyyni et sitten komenna sitä. Jos vauva tulee kattoo, anna se mene, anna se hiipi. Ei se uskalla tulla sua, kun sä oot niin musta siellä. Toi jää meille. Hyvä Se on alku. peto. Hyvä Se terottaa hampaita. Kyllä rautajalkaa voi hyvin No sitä saa syödä, terotella niin. jo. Haittaa itse. Tulee uudet vielä. Nyt joku haluaa syödä mun. Uudet vielä. Uudet tulee. Terve. Terve, terve. Terve. Noniin. Annetaan uudelleen. Se lopetettiin. Kyllästyykö se on huono leikki. Kesken puremisen rupesi kutittamaan, niin ei voinutkaan purra niinkään. Itkettääkö sua Tyyne ihan? Niin, pääset pentustelulla olla. Ei pääse pentustelulla. Kato, ei nää oo Tyynen vauvat nyt, ei. Tämä on kyllä hauska Veikko, tämä kaveri. Tämä on kiva. Oot kiva. Sellainen tehopakkaus, olet sä. Hauska se oot sinäkin, ei ole mitään vikaa sinussa. Ei. Tutkimusmatkailua niinkö onko vähän suuressa maailmassa seikkaan. No niin, nyt ne meni tonne, että kato Tyyneen tsekkaan. Menittekö te Tyynetätiä katsoa? Tyynetäti on siellä kattelee. Hännät heiluu niin. Minne sä oot menossa? Ei kattoo mitä muuta. Minne muut menivät kurkkaan? Minne se muut? Niin kattoo Tyyneen. Poikia ei kiinnosta ilmeisesti yhtään. Pojat on jos. Siis meidän kapuja voi. Me vaan huidakin katsomaan.
Hyvin toimii.